Se on terve täältä taas. Eräkokki täällä huuhailee ruudun toisella puolella. Joo, nyt on sylissä istuu kasa luita, ei tyttöjä, vaan kasa luita. Siellä joku voi ajatella, että onpa nyt mennyt eräkokilla eväät tiukaksi, kun pitää luita jyrsiä, vaan näitä ei ole tarkoitus jyrsiä, vaan näistä olisi tarkoitus pyöräyttää lihaliemi. Elikkä hirvenluista lihaliemiä. Mulla oli ajatus myös, tässä on tämmönen aika sopivan kokoinen sääriluu, onko tämä tuosta leikattu sahalla tämmönen hyvänäköinen pätkä. Niin lihaliemen kiehuessa, niin mulla oli ajatus, että mä tästä teen luuydintä kokeilen tuossa uunissa. Ja mulla on nyt tässä vaan tämmönen pikku dilemma, että millä minä halkasen tämän luu, että minä olen miettinyt, että se on joko moottorisaha, kirves tai sitten, no siinä ne vaihtoehdot on, että mutta moottorisaha voi olla vähän liian raju työväline tähän hommaan, niin minä kokeilin kirveellä tämä paukutella puoliksi ja sitten paahtaa uunissa ja mulla on semmoset ihan kivat lisukkeet siihen ja. Mutta aloitetaan kuitenkin näiden lihojen paahtamisella uunissa. Yes. Joo, elikkäs uuni mulla on 2,5 asteessa ja pannaan pikkusen suolaa ja ei muuta kuin lihat vaan uuni. No niin, katsotaan miltä ne luut näyttää. Ai. Joo. Nehän alkaa olla ihan mukavasti paahtuneet, niin ei muuta kuin tämähän se pitäisi tuolla kirveellä kokeilla puoliksi lyödä, niin mulla tuli mieleen, että tässä on nämä pari isompaa luuta, että nää pammaata nuokin tuosta puoliksi, niin saadaan enemmän makkoista siihen liemeen, niin nähdäänpä siellä halkovajassa. No niin, täällä sitä ollaan halkovaliiterissä ja tämmönen, omasta mielestä tämmönen suomalaisen miehen niin toiseksi pyhin paikka heti saunan jälkeen, että tänne voi lähteä karkkuun maailman murheita, hakata pari halakoa ja sitten taas on olo paljon kevyempi. Mutta nyt ei hakata halakoja, vaan hakataan luita. Elikkä tässä oli minä roustasin nämä luut, niin mulla tuli tuossa mieleen, että tuossa on pari melkoista tämmöstä jötikkätä, että jos sen saisi leikattua halaki, niin saatais vähän makkua enemmän siihen liemeen, niin kokeillaanpa sattuuko se tuohon läheskään, niin kuin pitää. Ei saa. Ei ainakaan ekalla mennyt. Tää on kuuma sisään. Tämähän menee puoliksi. Elähän mitään. Joo. No. Nyt meillä on vähän pienemmässä osassa nämä lihat niin, tai luut, niin saadaan vähän enemmän makkua irti. Niin kokeillaanpa seuraavaksi tämä pikkuluu, että saisinko minä tätä sillä näppärästi puoliksi. Tämä kyllä vähän minua epäilyttää valmiiksi, vaan mulla nyt ei oikein tähän hättää muutakaan tuu mieleen, niin jos jollain on joku vinkki tähän, niin saapi kertoa, että otetaan vastaan, mutta se voi olla, että tällä pikkukirveellä, jos nätisti tuosta lyöpi, niin se voi mennä ihan kohtuudella, että mikä se on se Eminemin se biisi, että one chance, one opportunity, että tämä nyt pitäisi kerrallaan mennä tuosta oikein, muuten se menee miten menee, että kokeillaanpa tuohon, että ensin kädet kuivata, että ei lippää tämä kirves, niin siitä se pitäisi nyt pammauttaa. Oi! Mitenhän tässä? Ei perri.
Se vähän jo niinku meinas tuosta haleeta. Tämä on niin liukas, että... Nyt se! Elähän mitään! Aina hittuota. Kyllä tämä ihan hyvin tästä taisi haleeta. Joo, ei kyllä tämä ihan meni melkein niin kuin maaliin tämä homma. Niin. No niin, mulla on täällä vähän erinäköinen keitinlevy mitä normaalisti. Oli tuo kattila niin iso, että ei se tonne sisälle mahu millekään hellalle, niin ajattelin, että pannaan tässä nuotiopaikalla ainakin alulle tuo kiehumaan tuo kattila, että sitten kun neste vähän vajuu, niin sitten voidaan viedä sisälle se vaan ajattelin, että täällähän mukava makkaratakin samalla tuossa paistella ja saapi ulkosalla olla, vaan täällä alkoi vettä ripsimään ja keli on kyllä niin harmaa ja masentava, että en tiedä. Kyllä alkaa olla kesää ikävä, vaan pitää laittaa tuo kattila tuosta lämpiämään ja mennä itse sisälle juomaan vaikka teetä tai jotakin. Kahtelemaan jotakin netistä Havainrannan kuvia, niin tulee vähän lämpimämpi fiilis. Niin. Tässä on tämmönen joka mehtämiehen unelmatulenteko väline, eli tämmönen pinkki kaasusytkäri. Niin. Kyllä on toiset mehtämiehet katteelliset, että mistä näitä saa. Siitäpä se lähtee nuotio syttymään ja niin. Käykö kahtamassa meidän lihalientä. Täällähän jo melkoiset liekit on. Ja. Nyt siinä eihän tällä näe mitään. Menikö tämä summu koko homma? Minä näköjään ei onnistu näin, niin minä voin selittää. Siinä on tuossa kattilan pinnassa nyt on semmoista vaahtoa. Mähmää, miksi sitä nyt sanoisi, niin se pitää kuoria tuosta pois, niin tämä näköjään tuo kamera menee summuun, niin minä otan tuommoisen kastikekauhan ja sillä vähän kuopasen noita enimpiä mähmiä tuosta pinnalta, niin selvä homma. Joo, minä kuorin tuosta mähmät, mitä muodostuu tuohon pintaan, että tämä on ihan tärkeä homma tehdä, että muuten ne jääpi tuonne lihaliemen sekkaan ja saadaan silleen paremman makuinen ja kirkkaampi lihaliemi, kun alkuvaiheessa kuoritaan nuo kaikki mähmät pois tuosta. Niin ihan hyvät lämmöt sain tuohon kattilalle, niin sepä varmaan aika nopeasti tuossa kiehuu kassaan, niin kohta voidaan sitten lisätä sinne nuo liemijuurekset ja mausteet ja niin tuopa saapi tässä ihan omikseen kiehua, niin mullahan sillä sisällä ottelee se luuydin, niin minä teen siitä semmoisen pikku välipalan tässä ootellessa, niin onpa mukava tulla tänne lämpimään keittiön tuolta lonkeroharmaasta syyssäästä. Tässä valmistelin tämän alustan tälle luuytimelle. Tämmösen valurautapannuhan voi heittää tuonne uuniin ihan hienosti, niin siihen vaan tää luuydin ja pannaan pikkusen suolaa. Noin. Ja musta pippuria. Näin. Ja mulla on vähän reilu 200 asteinen uuni tuossa, niin minä laitan sen vaikka vartiksi eka ja katso, että miltä näyttää ja kauanko se tarvii sitten loppupelissä sitä kypsennystä. Niin. Joo, minä unohdin sanoa, että mulla on tämmöstä valkosipuli yrttipatonkia tässä sitten luuytimen lisukkeena, niin minäpä paistelen näitä tuonne. Laitan samaan aikaan uuniin, niin sipastaa sitten sitä luuydintä tähän päälle ja makuustella, että mitä se maistuu.
Todii, sepä luuydin olisi tuossa valmiina käsittelyyn. Se on tuossa vähän kerennyt jäähtyä. Niin. Katsotaanpas miten tämä täältä lähteekö tämä pois täältä. Niin, luuydin. Tämä on hyvin saanut tässä vähän jäähtyä, ne ei ole niin tulinen tätä käsitellään. Sieltähän se lupsahti ulos tämä voimaruoka. Tämähän on semmoista superfoodia. Hyvää proteiinia ja rasvaa. Ja en tiedä mitä tapahtuu kun tätä syö. Niin mä ajattelin leikata tästä tämmösiä pikkupaloja. Ja sitten tuohon patonkiviipaleen päälle. Noin. Ja pannaan vielä vähän tosta oliiviöljyä. Oi. Alright. Siinä olisi kunnon välipala, niin ei muuta kuin ääntä kohti. Oho. Nyt on kyllä täyttä tavaraa. Nouseekohan tässä ihan lentoon, kun tämä on niin hyvää. Nam. Mikäs keitos täältä metsästä löytyykään? Täällähän se lihalieme muhii. Oi. Hyvän näköistä on kyllä. Joo, vesi saikin loppu tälle iltaan, niin kyllähän täällä nyt kelepaa istuskella täällä järven äärelle ja ootella, että lihaliemet täällä pulputtelee. Mutta mulla tuli nyt semmonen ajatus tässä, että minä nostan tämän kattilan johonkin viileään paikkaan, annan jäähtyä tämän liemeen ja sitten huomenna minä irrottelen lihat noista luista, mitkä täällä on muhinut. Ja tehdään sittenkin lihakeitto, hirvenlihakeitto tästä. Niin mä mietin, että se voisi olla ehkä parempi idea, niin, koska tuo liemi on nyt niin mahtava ja sitä lihaa oli aika paljon nujen lujen ympärillä, niin tuleepahan nekin käytettyä ja tehdään hirvenlihakeitto. Niin eipä mitään. Minä jään tänne vielä vähän istuskelemaan ja jatketaan huomenna lisää. Eräkokki kiittää ja kuittaa. Hei hei! Eräkokki täällä terve. Joo, sitä ollaan yö nukuttu ja hirvenlihakeitosta nähty niin makkeita unnia, että kyllä sitä nyt pitää jo alkaa keitto viimeistelemään, niin pääsee makuustelemaan. Joo, minä viime iltana tosiaan jätin tämän kattilan tähän ulos ja tässä se on saanut olla yö yli. Ulkona on semmonen +3, +2 astetta, niin tämä menee vähän niin kuin jääkaapista tämä ulkoilma. Ja laiton tuohon pikku tulet vielä, niin minä vähän aikaa kattilaa käytän tuossa, että tämä pikkusen notkistuu ja on sitten helpompi nuo lihat tuosta erotella ja siivilöjä tuo liemi, niin pitääkö nuo kanssa makkarat tuossa samalla paistaa, niin katsotaanpa sitten lisää. Hei hei! Kuka se sieltä ilmestyy? Eräkokkihan se ihan itse. No niin. Täällä sitä ollaan keittiössä ja minä olen laittanut täällä niinku tuulemaan sillä aikaa. Lihat minä tuossa erottelin jo. Tuli ihan hyvä määrä. Ja tähän nakuttelin porkkanaa ja perunaa. Ja sitten siilasin sitten tuon liemen tähän ämpäriin, että se on tässä niinku valmiina menossa kattila, mutta mä halusin vielä
näyttää tämän minun lempijuureksen, eli palsternakka. Tätä sattui löytymään kaupasta, niin minähän olin heti sillä, että tuota pitää saada, niin mä voin tämän näyttää nopsaa, että miten minä yleensä tämän vedän. Palsternakkahan on semmonen aika niinku äkkiä kypsyy, nopeasti kypsypä juures, eli tätä ei kannata liian pieneksi leikata. Kun jos esimerkiksi vertaa tuohon porkkanaan, niin se kestää pitkään kypsyä, niin siksi mä oon leikannut porkkanan tälleen aika pieneksi. Että olisi sitten kaikki kasvikset saman kypsyisiä al dente sitten kun keitto on valmis. Niin tämän palsternakan niin mä jätän tälle aika isoksi paloiksi. Että se ei tosiaan sitten mene ihan ylikypsäksi ja mössöksi. Ja tämä on kyllä ihan yksi lemppari juureksista. Tai voisi sanoa kyllä, että ihan lempijuures, että hienon makuinen ja voi tehdä kaiken näköistä. Elikkä juurekset on siinä ja sitten ei ole mikään pakollinen työvaihe, mutta mä ajattelin tässä vähän hifistellä, eli tässä kun siilataan tämä meidän itse tehty mahtava hirvilihaliemi, niin mä laitan paperin tähän, niin tää vähän pitäisi kirkastua tää liemi tässä. Ja siihen voi jäädä tuommoista ylimääräistä sakkaa tähän paperin päälle. Noin. Siitäpä se saa liemi tulla läpi ja katsotaanpa lisää. Oho, joko se oli päällä tuo kamera. No niin, tosiaan niin mulla tässä siivillön tuo liemen tuonne ja antaa vähän nyt poweria sille, niin se alkaa tässä kohta kiehumaan, niin. Tässä ei oikeastaan muuta kuin laitetaan nämä juurekset sinne keittymään ja lihaa mä nyt laitan sitten vasta ihan lopuksi, kun juurekset on kypsiä, kun se on jo sen verran murakkaa tavaraa tuo, niin ei muuta kuin kasvikset vaan tänne ja oho, nehän lentäminen saa. Noin. Tuosta palsternakkaa, tätä minun lempijuuresta. On. No palsternakka kypsyy tosi nopeasti. Ollaanko ollut ehkä vähän liian kypsää. Peruna on just sopiva. No niin. Elikkäs juurekset on kypsiä. Nyt laitetaan nämä meidän lihat tänne. Humpsaatetaan noin. Yes. Onpa iso kattilallinen ruokaa kyllä. Ne on siellä ja nyt seuraavana niin tehdään tämmönen perinteinen kainuulainen lihakeittosuuruste. Elikkä mä otan täältä tämmöstä ihan jääkylmää vettä. Noin. Ja sitten täällä pussukassa mulla on ohrajauhoa. Niin. Tähän jääkylmään veteen niin ripotellaan ohrajauhoa. Paljonkohan minä laittaisin? Tuossa nyt pannaan 3 ruokalusikkaa. Noin. Jollain pitää sitä sekoittaa. Hyvä sekoittaa kunnolla, että ei jää paakkuja. Pannaan vielä vähän lisää. Mä laitan 1 ruokalusikan lisää tuonne jauhoa. Ohrajauhoa. Noin. Ja
tää kivasti sullaa tänne sekkaan. Ja katsotaan joko tämä alkaisi kiehumaan tämä meidän keitto. Kyllä se alkaa sen verran, elikkä nyt tässä ajatuksena olisi, että tämä ohrajauho suuruste kaitaan tänne ohuena nauhana ja samalla vähän sekoitellaan tää soppaa. Elikkäs näin. Ja silmämääräisesti katsotaan, että mikä voisi olla sopiva määrä. Siinä voisi alkaa olla. Noin. Ja nyt odotellaan, että tuo jauhot kypsyy. Ja katsotaan semmonen 5 minuuttia ja miltä tämä näyttää. Alkaako olla semmonen hyvä koostumus. Joo, täälläpä alkaisi eräkokilla olla keitokset valmiina ja laitoin tämmöisen hirvenmetästyspiponkin päähän, kun minä ajattelin, että pitää olla tämmönen sopiva vaatetus, kun syöpi tuommoista vanhaa ajan hirvenlihakeittoa. Tämmönen hyvän näköinen luu jäi sieltä liemestä, niistä luista. Minä ajattelin, että tämähän käypi kivasti tähän niinku rekvisiittana tuohon kattilaan, kun laittaa nuija, jos tulee vaikka vieraita syömään, niin ne näkee, että on ihan luista asti keitelty liemet ja kaikki. Niin tämmönen pieni estetiikka homma. Mutta eiköhän höpinät sikseen ja siirrytä itse pääjuttu, eli maistellaan nyt, että miten se on tämä vanha ajan hirvenlihakeitto onnistunut. Elikkäs. Minä otan heti tuosta ekana vähän lihaa ja lientä. Pehmosta lihaa kyllä. On kyllä perhana suussa sulavaa. Tosi täyteläistä tuo kastike. Luuytimestä ja luista on irronnut tosi paljon semmoista rasvaa ja kuusikin maistuu vähän se sillai hienostuneesti, että ei ylijyllä. Ja on kyllä tosi semmoista niinku täyteläistä, voisi sanoa, että tää on varmaan niinku ennen vanhaa ollut semmonen voimaruoka, että jos on ukot jossakin metässä työjelleet, niin talvella tulleet tätä syömään, niin jaksaneet sitten työjellä taas vähän lisää. Että on tämä niinku, tää liemi on mun mielestä niinku parasta ja sitten tuo ohralla suurustaminen, niin ja tähän voi sekoittaa muutakin lihaa kuin näiden lujien ympärillä olevaa lihaa, että vaikka paistia, hirven paistia, matalassa lämmössä pitkään kypsentelee, niin Mutta joo. Tämmönen jakso tällä kertaa ja eipä oikeastaan muuta, että kun nähdään ensi kerralla ja pitäisikö sitä nyt tehdä välillä jotain muuta kuin hirveä? No, sen näkee sitten ensi kerralla. Mitä täällä on eräkokilla näppysissä. No niin, se on moro.